viime syksynä telia julkaisi täysin uudenlaisen hybridilaajakaistan joka yhdistää kiinteän kupariverkon kautta tulevan dsl-yhteyden ja langattoman 4g-yhteyden yhdeksi nopeaksi laajakaistaksi mutta toimiko se oikeasti? Varmasti moni ajattelee ekana kuormanjakoa, jossa osa yhteyksistä käyttää 4G ja osa käyttää sitten kiinteää laajakaistaa. Mutta itse asiassa tästä ei ole kyse, Telia-hybridi nimittäin oikeasti yhdistää kiinteän ja langattoman laajakaistan nopeut yhdeksi putkeksi. Tai no, ainakin enimmäkseen, se taas johtuu toteutusta vasta. Hybridin kautta tosiaan kulkee ainoastaan TCP-protokollaa käyttävä liikenne, joka johtuu taas siitä, että hybridi on toteutettu MPTCP-tekniikalla. Kaikki muu liikenne menee sitten pelkän kiinteän yhteyden kautta. Mutta tuskin on kovin monelle ongelma, koska suurin osa internetin liikenteestä on kuitenkin tcp -tä. Mitä tulee nyt äkkiseltään mieleen muuta kuin tcp niin esimerkiksi joku VPN-yhteys voisi olla UDPn pohjalla. Toki VPN voi käyttää TCP-yhteydellä, mutta siinä on taas sitten omat, omat ongelmansa. Mutta miten tämä käytännössä toimii, niin konepelin alla Telia on asentanut runkoverkkoonsa yhdyskäytäviä, joihin sitten nämä hybridireitittimet muodostaa yhteyden. Ja se yhteys muodostuu kiinteän ja langattoman laajakaistan yli erikseen. Eli jos jotain tiedostoa lataa, se menee yhtenä putkena sun modemille, hybridimodeemille, joka taas jakaa sen kahteen, kahteen putkeen, neljäkään yli kiinteän laajakaistan yli, ja sitten se Telian verkossa oleva yhdyskäytävä vastaanottaa nämä kaksi putkea ja yhdistää ne, että se menee taas eteenpäin, eteenpäin sitten yhtenä putkena. Eli tosin sanoen tämä ei, tämä ei näy mitenkään tämä hybridi kummallekaan sille palvelin päälle eikä, eikä omille laitteille, vaan tota, se toimii täysin niin kuin näkymättömänä, näkymättömänä siellä välissä, joka on tosi, tosi hyvä asia ei ole mitään yhteensopivuusongelmia tai sellaisia. Moni varmaan miettii, että mit, mitä hyötyä siitä hybridistä sitten on, jos, jos, löytyy jo toimiva DSL-yhteys vaikka. No, no, ekana tulee tietty mieleen paremmat nopeudet, mitähän siinä ei menetä, vaikka se 4G-puoli ei sinänsä toimis, Mutta siitä myös tulee vikasietoisuutta, koska jos sun DSL-yhteys katkeaa, niin silloin nettiyhteydet kulkee sen 4G kautta. Ja taas sitten vastaavasti, jos sulla on kotona toimiva 4G-yhteys, niin mietit, mitä, miksi, miksi, hybridi, niin onhan se, vaikka se hidaskin DSL-yhteys siihen tulisi kaveriksi hybridin, hybridin kautta, niin tota, onhan se ihan erilainen se viive, aika pingi, mikä sen kiinteän laajakaistan kautta kulkee. Että se, se näkyy jo perus, perusnettiselailussa ja varsinkin verkkopeleissä aika hyvin, kun se pingi viive ei heittelekään. Se on aina, aina, se vakio, ellei, ellei kuormita koko, koko kaistan täydeltä. Ää, mulla on tää hybridi, ollut, ollut nyt muutaman kuukauden ja ei ole kyllä juurikaan valittamista ollut. Parannus entiseen, Pelkkää 4G oli huikea, nyt pystyy striimaamaan Prime Video ja MTV, MTV-katsomoita, areenoita, tällaisia illallakin ihan ilman mitään ongelmia. Ennen pelkällä 4G-yhteydellä taas ei, ei, tullut kyseeseenkään, että illalla katsoisi mitään, mitään tota videostriimiä netin yli. E, oli kyllä ihan, ihan, tukossa. Mutta sitten taas ennen 4 g vuosia, vuosia sitten mulla oli ADSL-yhteys, siinä taas tuli ongelmaksi se, että se lähetysnopeus siinä on vaan sen mekan, joka ei, ei todellakaan riitä tänä päivänä mihinkään. Ehkä perusnettiselailu, mutta jos haluat kuvan laittaa Facebookiin, siinä, siinä, äkkiä alkaa se huomaamaan se, että mekan rajoitus tulee vastaan. Puhumattakaan videon lataamisesta johonkin YouTubeen. Nyt mulla on tämä hybridi, niin se, se toimii aina Vähintään kuitenkin sen ADSL-nopeudella, joka riittää hyvin videoiden striimaukseen. Ja lähetysnopeus tulee sitten sieltä 4 puolelta joka riittää taas aika hyvin. No, tilanteesta riippuen se miten siellä kuormitusta on, niin monenkin hommaa. Mutta tota, omien kokemuksien perusteella suosittelisin tätä hybridiä ihan, ihan kelle vaan, jos vaan saatavuus löytyy varsinkin jos nykyinen yhteys tuottaa yhtään, yhtään harmaita hiuksia, niin ehdottomasti kannattaa kokeilla. Ei siinä paljon menetäkään, varsinkin jos ottaa netistä saa parin viikon palautusoikeuden ja näin poispäin, mutta ei pitää suonontua. Ja toisaalta voi myös tehdä silleen, että ottaa tämän hybridiyhteyden nykyisen kiinteän yhteyden tilalle, mutta ottaakin se hybridin SIM-kortin käyttöön vaikka tablettiin. Sekin on ihan validi vaihtoehto. Se että vanha kiinteä yhteys toimii ihan normaalisti pelkkälään kiinteänä ja, ja sitten tabletissa on erillinen liittymä, mutta vaihtoehtoja on paljon. Kiitos kun katsoit tämän videon. Jos tykkäsit ja haluat, että mä teen lisää vastaavia videoita tekniikasta tällaisesta, niin älä unohda tilata kanavaa ja peukkua pitää painaa, peukkua ylöspäin, mutta jos taas et tykännyt, niin alapeukkua voi painaa, mutta mielelläni kuulisin myös palautteen, että miksi, miksi painot sitä nappia. Toki positiivistakin palautetta voi antaa, mutta tuohon alle voi kirjoittaa ihan kommenttia videon aihepiiriin liittyen, ihan, ihan miten vaan.